Jetti-terveiset! Hyvä morjens! Eli täällä ollaan Halmon Antin kanssa pöytyä Riihikoskella, San salilla ja hiukan käydään läpi diettikuulumisia. Mä aloitan, mun dietti on aika alkuvaiheessa, sen läpikäyminen on nopeampaa ja sitten ruvetaan kuuntelemaan ja kertaamaan, että mitäs herra Halmulla on oikein tapahtunut. Eli mulla diettiä takana 4 viikkoa. 2 ekaa mentiin ilman hiilareita, lyötiin brutaalisti, sokki alku, kroppa rasvanpoltto muodille nopeeta, homma toimi, rasva lähti palaamaan nopeasti, ne oli aika hankalat viikot, mulla oli isoja ongelmia, vattan kanssa oli iso kuvotus päällä ja ne oli aika pahat viikot, 3. helpotti ja 4. viikko on ollut nyt yhtä rallatusta, että on ollut oikein suorastaan kivaa. Matka jatkuu tästä eteenpäin. Ei tässä hirveitä. 2 ekaa viikkoa, aerobista oli pois, nyt on tullut 4 intervallia viikkoon. Salitreenejä on 6, 1 lepopäivä. Ja 2 tosiaan hiilarittoman viikon jälkeen niin nostettiin hiilihydraatit mukaan, 120 grammaa. Kaikki tulee aamulla treeniyhteydessä, ennen treeniä, treenin aikana ja treenin jälkeen. Eihän niillä hirveästi juhlita, mutta kun ne on ollut kokonaan pois, niin kyllähän niillä juhlat aikaan saadaan. Kyllä silloin saa todellakin juhlat aikaiseksi. Kyllä. Huomenna ladataan eka kertaa, hiukan testataan, että miten kroppa toimii, miten se täyttyy ja ennen kaikkea miten se sitten tyhjenee taas sen jälkeen ja homma lähtee liikkeelle. Mutta tässähän nämä mun suurimmat kuulumiset on, että homma toimii hyvin, suunta on oikea ja matka jatkuu. Joo, ja täällä on sitten taas, jos Tomilla oli 4 viikkoa ollut dietti, niin täällä on sitten 4 viikkoa jäljellä sitä, että niin tämmöisellä kaavalla mennään tällä hetkellä. Mutta aika vähän samoilla sävelillä, että crash startti tuli itselläkin, että vedettiin hiilarit puolet pois kylmän viileesti, ja se sai kyllä aikaiseksi sen rasvanpolttomoodin siihen, ja ei mitään. Homma on mennyt aika mukavasti eteenpäin ja näyttäisi, että sieltä on joku muutamisen kiloa tehty lihastakin tässä offin aikana. En tiedä, katsotaan. Vaikuttaisi vähän siltä, että ehkä pystyisi kaivamaan sen elämän parhaan kondiksen näihin seuraaviin kisoihin. Äsken just katsottiin Antin pakolliset läpi ja kyllähän siellä on kova paketti tulossa. Että selkeästi niin kuin puhuttiinkin, että selkään on tullut lisäpihviä, että se on kova ja mitään selkeitä heikkouksia niin kuin ei oikeastaan ole. Mm. Et reisissä on tavaraa, monestihan sanotaan, että on tavallaan aika vaikea saada molemmat iso selkä ja isot jalat, että helposti jompikumpi jää sitten, tai pohkeet sitten ainakin katoaa. No kyllä siellä on kaikki aika kohdallaan ja jos 3 työviikkoa ja viimeistely, tulee riittämään loistavasti, että nyt aika tekee tehtävääsi ja Antti tulee olemaan iskussa. Kyllä, vahva uskomus on näin, että iskussa ollaan. Kyllä. Viimeisen pääliskussa. Loistavaa. Katsotaan, mihin se sitten riittää. Ei lähdetä nyt paukuttelemaan henkseleen tippaakaan, mutta... Ei, mutta se on tärkeää, että... Taso on kuitenkin järkyttävän kova siellä, se tuli nähty jo viimeksi silloin. Sen on muutama muukin varmaan todennut, että siellä on taso aika kohtalaisen kova. Kyllä, mutta niin täytyy ollakin. Täytyy ehdottomasti. Miten se sen verran tähän loppuun, josta siellä on Pro Series-sarjassa on tullut uutuksia ja sulla on kanssa ollut mukana tietillä. Joo, tämä Proline Burneri on ollut mukana ja voin kyllä sanoa, että on aivan älyttömän hyvä tuote. Se on kova. Se on todella hyvä. Se on hyvä. En ole pitkään aikaa niin kuin moisiin rasvanpolttoja kyllä syödä. Joo, että meillä on vaimo käyttää niitä kanssa, on ihan innoissa ja just herra kuvaaja siellä kameran takana, niin hänen vaimos kokeili niitä ja penkissä tuli 15 enemmän kuin edellisellä viikolla, että virtaa tulee. Joskus aikoinaan nämä vanhat originaalistakkerit oli vähän niin kuin vastaavaa tavaraa. Joo, kyllä. Mitkä hyvin nopeasti vedettiin pois markkinoilta. Joo, mutta se näissä on, että näissäkään, niin kuin mun mielestä kaikissa Halosen Matin kehittelemistuotteissa, niin tavallaan semmoista
Nekavaikutukset on hyvin niin olemattomia. Siis jälkitärinät ja muut. Piti sanoa, että ei tule mitään vilunvärejä eikä jälkitärinöitä. Kyllä. Mitään muitakaan. Kyllä. Eikä tule mitään niin kuin, joo, juuri näin. Selkeät karmeen nousuja. Niin joo. Et itsellä oli sellainen, että nehän otetaan aamulla ennen treeniä tai aamulla ja sitten otetaan iltapäivällä toinen satsi. Joo. Niin se aamusatsi toimi kuin junan vessa ja treeni kulki. Mutta iltapäivällä, kun mä otin sen täyden satsin, mä huomasin, että mulla tuli hiukan huono olo. Kofeiinin määrä on siinä kuitenkin jonkun verran korkea. Ja mä en juo kahvia muuten ollenkaan, niin mä huomaan, että kofeiinista on tosi herkkä. Mutta se on helppo taas balanseerata sillä, että aamulla iso satsi, iltapäivällä vähän pienempi. Homma kunnossa, ei ongelmaa. Mulla ei ollut mitään, ei ole mitään ongelmia ollut sinänsä. Mä olen ottanut sen aamulla herätessä niin saman satsin ja sitten ne reinin toisen satsin. Joo. Ja sitten se on siinä. Kyllä. Kaksi satsia päivässä. Joo, kyllä. Loistava tuote. On. Ei voi kuin suositella erittäin lämpimästi. Eikä sitten taas pois sulle sitä, että edelleen voidaan käyttää myös kerosenen hyöty siis ennen treeniä. Todellakin. Just itse asiassa tuossa yksi päivä kehusin sitä eräälle kilpailevalle tuotteelle, että on ollut kyllä niin kuin älyttömän hyvää tuote, että se ei kertaakaan menettänyt potkuessa. Kyllä, kyllä. Käytät sä sitä sitten monta päivää peräkkäin tai kahden päivän breikin jälkeen tai päivän breikin jälkeen. Tai juuri näin, niin ei, juuri näin. Ne korvat kutisee samalla. Se on juuri näin. On aina fiilinki kyllä lähtee. Ja sama just kerrosen, niin se mikä mun mielestä toimivuuden ohella yksi tärkeimpiä, niin se, että sä otat sen, sä tuut salille, sä saat siitä lisävirtaa, treeni kulkee, sä lähdet pois, arki jatkuu normaalina. Ei mitään, istutaan vattalöysänä vessassa tai turvotuksessa tai muissa. Se on loistavaa. Kuitenkin aika harvalle meistä se on pelkkää kuntosalia tämä elämä, että se on ihan sama, miten loppupäivä menee. Juu, näin on. Loistava tuote siihen. On kyllä. Vielä täytyy mainostaa tässäkin yhteydessä sitä samaten kuin ProSeriesin EAA ja PCAA. Loistavaa makuusia. Hei, näin dietillä varsinkin. Kyllä. Sekoittuvuus on ihan huippuluokkaa. Niin on. Sä heität kupillisen veden päälle ja pyöräytät lusikaan, niin on se on siinä. Siinä. Vai että? Ei jää paakkuja eikä takkuja sinne matkan varrella. Ei. Kyllä nyt teki oikein. Rupesi tekemään niin kuin EA-ta mieleen. Vielä vaikka ottaisi pieniä vikaa. Olet tänään täytyy ottaa. Itse asiassa mä otan illalla. Night time proteiini sekaan. Joo. Herkkuu. Mä otan sitten sinne dietelmi heti aamulla. Heti aamulla ja sitten ne reeni. Joo. Reeniaika. Joo. Kyllä. Et sen kulutus on näin dietelmi ikäläisen aika raaka määrä. Siinä ei pihtäällä. Siellä on Sportlifein pojat ihmeessä. Niitä tulee monta törppöä meikäläisellä per kuukausi. Kyllä, mutta hyvä ei kannata säästellä. Ei missään nimessä, olen ihan samaa mieltä. Mitäs viikon päästä, tsekataan uudestaan? Joo. Katsotaan silloin taas, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Tiedän, vaikka otettaisiin silloin joku pieni haastattelupätkä ei tai tiedä, höpötyspätkä, vaikka treeneistä. Että miten dietitreenit on. Joku viikon tai kahden päästä. Koska ensi viikolla Sportlife jätkät ja sitten käy Lahdessa, niin se voi olla, että siinä on vähän turhan kovaa settiä meikäläisellä. Aivan. Päivä suhata edes takaisin. Kyllä. Mutta katsotaan sitä. Otetaan ehdottomasti seuraavaksi, kun törmätään ennen kisoja vielä. Joo. Niin otetaan ehdottomasti pieni videopätkä. Niin. Saadaan treeneistä otettu vähän, miten treenit on kulkenut dietillä ja miten ollaan treenattu. Ja sitten saadaan samalla katsottua sun vielä nämä H-hetken kuulumiset ei tiedä vaikka joku pieni tiiseri kunnosta. Ei sitä tiedä, sekin saattaa olla hyvinkin paljon mahdollista. Se voi olla, että jotain paljastetaan. Hienoa. Sitä odotellessa. Hyvä. Reenakaan hyvin. Moro.